Tää on tän kanavan eka video. Ja tässä videossa mä venän nöyrässä ja me mennään tonne Free Gymiin tähän siellä temppuja. Ja tulee siis klippejä tässä videossa niistä tempuista. Ja pitää mennä vähän laittautumaan, niin kuin näette. Hiukset ihan jätskipallona, kaikki aivan sekaisin. Joten nyt mennään laittautumaan. Nähdään pian. Nyt ollaan valmiita. Ja käyn syömässä aamupalan ja venään rasseja. Se ei vielä tiedä, että me tehdään video. Mutta mä laitan piilokameraan ja mä sanon sitten sille. Katsotaan mitä reagoi. Nähdään sitten. Arvaa mitä? Tänään kuvataan YouTube-video Free Gymistä. Ai kuvataan? Joo. Nice. Tuolla on piilokamera. Mä oon aloittanut videoa. Mitä? Kato moro. Eli nyt terrasse tuli. Mäkin näytän. Niin, eli... Älkää, mulla on vielä yksi juttu. Mä oon tosi herkkä nauramaan ja mä nauran välillä ilman mitään syytä ja niin, tässä videossa tulee aika paljonkin sitä. Joo, mut... Joo. Ja... Siis... Taas tuli tommonen naurakohtaus, joo. Me mennään vaikka... Me pian lähdetään. Tonne me koetaan- matkaan. Hei Rasse! Joo, mä lähden. Lähtö valmiina! Tää mun pyörä, jos te mietitte, että tää on vähän randomi, ainakin tää kello. Tää on mun siskon vanha, kun mun oma pyörä meni... Joo. Ja nyt mä menen hakemaan omani pyörän. Nähdään justiin. Siinä on minun pyöräni. Ja nyt mennään Free Gymille. Nähdään sit siellä. Okay, let's go. Nyt ollaan täällä Free Fukkarissa. Tää tyypit alkaa naurattua, tehdään tää noesti videota. Nyt päästiin tänne ja nyt tulee klippejä. Päivä eka temppu. Eiks tuu? Kuva. Tuplasaidi. Kuva. Mielipide tälle omasta triplavoltistasi. Ihan pas. Okei. Joo, mene pyöriin. Ei helppo. Mäkin voin koittaa sitä. Joo. Ai! Numero 2. Kuinka mä teen? Toi menee niin helposti. Ei, en uskalla. Liian pieni. Okei. Joo.
Joo, sticky. Ei. Meilläkin. Joo. Yes. Joo. Joo. Joo, väkinlainen. Meillä on samanlainen nopeeka. Okay. Tää ei oo pausilla. Siinä niin laini. Eli Tää video oli tässä. toivottavasti tykkäsitte. Ja se olisi moro. Ei. Ako? Ei vielä. Toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa seuraa. Ja levittäkää tätä kanavaa muille tietenkin. Nähdään seuraavassa videossa. Se ois moro!